Guatemala, em Paco. Hallituksen epäoikeudenmukaiset päätökset leikkaavat satoja tuhansia toimeentuloa. Erityisesti päätöksistä kärsivät raskasta vuorotyötä tekijät, julkisen sektorin ja palvelusektorin työntekijät, joista suurin osa on naisia. Valtiovalta, joka puuttuu vapaaseen sopimusoikeuteen, ei kunnioita länsimaisen demokratian peruspilareita. Sipilän hallitus on vakavalla tavalla lähtenyt rikkomaan liittojen jäsenten ja palkansaajien oikeutta sopia työehdoistaan työehtosopimuksilla. Yksipuolisilla pakkopäätöksillä hallitus haluaa heikentää palkansaajien työehtoja. Näin ei voi Suomessa tehdä. Ammattiyhdistysliike pitää tiukasti kiinni itsenäisestä sopimusoikeudestaan. Tarvittaessa kaikin mahdollisin keinoin. Olkoon tämä perjantaipäivä osoitus siitä. Olemme satojen tuhansien ihmisten voimalla kertomassa hallitukselle täällä ja ympäri Suomea, mitä mieltä olemme. Hyvät kuulijat, ammattiyhdistysliike pitää kaikissa oloissaan kiinni yhdestä perusarvostaan, heikomman puolella olemisesta. Aiheellisesti voi kysyä, rokottaako hallituksen politiikka enemmän esimerkiksi työttömiä kuin rikkaita kansanosaa. Ja niille, jotka ovat kritisoineet sopimisen kulttuuria, muistutaan, miksi ammattiyhdistysliike ylipäätään on olemassa. Kun yhdessä sovitaan työehdoista, turvataan myös niiden työntekijöiden työehdot, jotka eivät itse yksin sitä pysty sopimaan. Hallitus väittää kuunnelleensa palkansaajia päätöksiä tehdessään. Epäilen, että hallitus ei ole kuitenkaan kuunnellut, mitä olemme sanoneet. Siksi toistan. Me emme hyväksy ylityökorvausta ja sunnuntaityöllisiä leikkaamista. Me emme hyväksy sairauslomakarenssia. Me emme hyväksy hallituksen yksipuolisia päätöksiä työaikoihin ja työaikojen heikennyksiin. Me emme hyväksy pakkolakeja. Toistan, me emme hyväksy pakkolakeja. Tämä selkeä.
Tämän selkeän viestin me lähetämme tänään hallituksen ministerille. Palkansaajia syyllistää myös siitä, että emme ole saaneet mitään aikaa. Väite ei kestä päivänvaloa hetkeäkään. Palkansaajat, me kaikki olemme tehneet viime vuosina useita työmarkkinaratkaisuja, joilla on parannettu Suomen kilpailukykyä ja supistettu kestävyysvajetta. Viime, juuri kesäkuussa, teimme 2 miljoonaa palkansaajaa koskevan palkkasopimuksen ensi vuodeksi. Onko vastaavia tapahtunut hallituksen piirissä? Onko sote-uudistus maalissa? Entä kuntauudistus? Ei ole, vaikka vuosia on vatuloitu. Hallitus laittakoon vastuullaan olevat asiat kuntoon. Sen ei pidä tulla työmarkkinakentälle sähläämään ja rikkomaan sitä luottamusta, joka tarvitaan tuloksien aikaansaamiseksi. Nostammeko hallitukselle keltaisen kortin? Kuulijat, pakkolakien vastustajat, hallituksen on syytä perua aikomansa yksipuoliset ja työnantajajärjestöjen tavoitteita kumartavat heikennykset palkansaajien työehtoihin. Vielä ei ole liian myöhäistä. Meidän pitää palata normaaliin päiväjärjestykseen, neuvottelupöytään, sellaiseen, jossa kukin taho määrittelee omat neuvottelutavoitteensa vain sillä tavalla, tämäkin kriisi ratkeaa. Itse uskon, kiitos teidän tuellanne, että neuvotteluihin palataan lähiaikoina. Hyvät ihmiset, sopimisen tielle, sillä Suomi on pärjännyt ja pärjää jatkossakin. Tänään me olemme sanoneet hallitukselle, hallituksen pakkolaille, stop! Kiitoksia, Lauri. Aika on välillä vähän suhteellista, mutta ei se mitään. Mehän ollaan täällä perhepiirissä. Okei, siirretään ohjelmassa eteenpäin. Hetki sitten kuulin.